Moro! Eli me pelataan mun tekemää 3D speedrunneria. Tää on mun tekemä peli. Mä en ole vielä kunnolla pelannut tätä, mä oon vähän. Niin mä nähdään, onko tää niinku hyvä. Tää on vasta beta-versio, eli tästä tulee vasta kunnon versio. Mutta tää sit, kun tulee oikea versio, niin se varmaan julkaistaan tonne Google Playhin. Niin, no mennäänkö katsoa, haluatteko te mennä pelaa? No mennään. Tää ukkeli on joltakin surkean labubun näköinen. Jos tykkäät labubusta, niin mä en tarkoita pahalla labubua. Se on vaan sellainen vähän kummallinen. Mun mielestä mä en tiedä mikä järkyy. Et se on niin arvokas. No joo, mutta pelataan sitä loppuun nyt. Mä yritän saada sen uuden ennätyksen. Mun ennätys on siis joku 250. Ja maailmanennätys on myös jotain 250, mikä olen minä tehnyt. Eli kannattaisi tulla pelaa sitten tänne alhaalle kommentteihin, tai ei kommentteihin, tästä videosta tietoja, niin sieltä lukee, on linkki tähän sitten. Jos te haluatte kokeilla itsekin beta-versiota. Siis tää on beta-versio, ei oikea. Niin mut toivottavasti tää niinku on aika helppoa alussa ainakin. Mä muistan oikein, että tää sit lopputulossa tulee tosi nopeasti juoksemaan. Se on aika vaikea sit lopputulossa. Tai no ei vaikea, mut näette. Mä kuolin. No mä vähän restaat, koska se on ennätys. Niin, no moikka. Nähdään ensi kerralla. Ja muistakaa laittaa subscribe. Bye bye guys.